No niin, tervetuloa. Tämä on Suomen kovin lintupodcast Ed P. Ja täällä edelleen paikalla Eero ja Heikki. Tervetuloa. Vieraana meillä on tietääkseni Suomen ainut orni, jonka on Guinnessin ennätyskirjaan saanut nimensä lintujen yhteydessä. Tervetuloa podcastiin Tuomas Seimola. No, kiitos. Olipa mukava muistuttaa tuosta poika-ajan niin kuin ihanasta haaveesta, joka sitten nyttemmin on ehkä muodostunut vähän tämmöiseksi ristiksi, mutta toisaalta ylpeä ollaan siitä saavutuksesta. Kiitos. Aloitetaan siitä tarinaa. Millainen tarina on? Minkä takia Tuomas Seimolan nimi on mainittu Guinnessin ennätyskirjassa? No joo, se on tarina, joka johtaa. Siinä on monta syntytarinaa omalla tavallaan, että kaikkihan meistä, ainakin mä tiedän, että Heikki on kovalinturalli-ihminen ollut aikanaan, tai on käynyt linturalleissa, ja mulla taas sitten on samanlainen historia, että 5 vuosikymmentä itse asiassa, niin 80-luvulla aloitettiin ekat rallit, ja rallaaminen on aina ollut, niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin, omasta mielestä semmoinen lintuharrastaja, vähän niin kuin miehuuskoja, kun sä teet rallia, että sä mittaat vähän omia kertyneet taitoja siinä samalla ja huomaat taas pettyneesi kerran, että taas pitää harjoitella vähän lisää. Ja tämä johtaa sitten siihen, että mä oon paljon retkeillyt Etelä-Amerikassa ja siellähän on tehty tämmöinen päivänpinnan ennätys 80-luvulla kävellen Perussa, jossa silloinen Ted Parker, joka on tämmöinen, miten nyt voisi sanoa, kaikkien neotropiikin lintuihmisten tämmöinen oppi-isä omalla tavallaan, ja he näki 380 lajia kävelle siellä sademetsässä koko päivän aikana, ja se on ollut aina semmoinen, että ei voi olla totta, mitä paljon lajeja. Ja sitten me pyöriteltiin tätä ajatusta parin mun opaskollegan kanssa sitten, että olisipa kiva yrittää tätä nyt, kun on vähän enemmän tietoa ja voisi vähän tehdä sitä ja kokeilla. Ja sitten me 2015 sitten keväällä kokeiltiin tällaista ja havaittiin se vähän reilu 360 lajia siinä päivän aikana. Ja sitten tuli semmoinen, että ei hemmetti, että toi meni niin hyvin, että nyt kokeillaan uudelleen. Ja sitten sovittiin, että ruvetaan valmistelemaan ja sitten syksyllä 2015 päätettiin yksi päivä, että tona päivänä tehdään, ja mä lensin sitten Ecuadoriin ja viikkoa aikaisemmin, ja viikko me valmisteltiin sitä meidän reittiä, ja sitten kaikki meni just niin kuin pitikin, että onnistuneesti, ja nähtiin 400, tai havaittiin 431 lajia sen vuorokauden aikana. Eli ihan huikea tajuton. Tuli se iso määrä. Paljon onnea. Toi on kova ennätys. Paljonko tuli kävelyä siinä reissuaikana? Aika vähän. Sen verran voi sanoa muutaman kilometri ehkä. Pienellä. Niin, se on pelkästään kävelle. Ei vaan me ei kävelty. Okei, joo. Me käytettiin kaikkea mahdollista, kyllä. Koska meillä oli tavoite oikeastaan sitten niin kuin rikkoa se niin kuin ennätys. Ja mä taisin sanoa tuossa aikaisemmin, että Ted ja näki 380 lajia, mutta ei ne nähnyt 380, vaan 320 lajia. Eli kuuli loput. Ei, vaan 320 oli se ennätys silloin. Ja sitten se oli jo ihan niin kuin hurja määrä. Että meillä se ennätysyritys johtui myöskin siitä, että edellisenä vuonna Perussa oltiin rikottu tämä maailmanennätys, ja siellä oli nähty 350 lajia ja risat. Ja sitten me ajateltiin, että ehkä me voidaan yrittää sitten parantaa, ja Ecuador on kuitenkin oli silloin semmoinen vähän parempi maa. Niin. Ja se oli vähän niin kuin sitten asetelma se, että sut vähän niin kuin kutsuttiin sinne. Ja mulla tuli jostain tämmöinen mieleen, muistan kun väärin, että sulla on joku tämmöinen lempinimikin siellä annettu, Eagle Eye tai joku tämmöinen. Se voi olla kyllä se taisi olla Se on niin kuin tiedätte, kaikilla rakkailla ystävillä on monta lempinimeä, ja osa niistä on enemmän totta ja osa on vähemmän totta. Mutta ilmeisesti semmoinen löytämisen kyky, onko tällaista? No voi sanoa että kyllä mä ihan ok
Joo. Kyllä mä yleensä, jos kiikarit laitan silmille, niin kyllä sieltä jotain löytyy. Joo, vaatimattomasti näin. Mutta joo, kaiken kaikkiaan mä olin hirveän onnekas, että mä pääsin hyvään porukkaan. Joo. Kaikki muut oli konkareita sillä tavalla, että oli asunut 10 tai 20 vuotta Ecuadorissa. Niin. Opastanut siellä ja mulla oli selkeästi vähemmän vuosia taustalla. Onhan toi nyt semmoinen, että sanoit, että pikkupojan unelma, mutta kyllä mä luulen, että ihan sitten kiikkustuolissakin ihan mielissään. Kyllä mä luulen joo. Onhan se kuitenkin näin, että aika valtaosa noista muistoista häviää, niin toivotaan, että toi jää vähän pidemmäksi. Kirjoissa aikaa ainakin, kyllä. Oliko muuten jotain ihan sellaista spessulajia siinä? No ei, siis oli, totta kai oli paljon, 430 lajia on niin, siinä on niin paljon lajeja. Se on käsittämätön määrä. Ja kaiken kaikkiaan sitten sen koko valmisteluprosessin aikana, niin kyllä me havaittiin melkein 570 lajia sen viikon aikana, niin kuin sillä reitin ajalla. Että kyllä siellä oli paljon semmoisia lajeja, mitkä on jäänyt, niin kuin jäänyt hyvin mieleen, mutta että vaikka 10 lajia pöllöjä ja mitä siinä yön aikana. Et yön aikana siis me havaittiin vain 17 lajia, että siitä saa ehkä vähän kuvaa niin kuin ekan yön aikana. Mutta sitten me lopetettiin se itse asiassa sillä tavalla, että meillä oli lento rannikolla. Ja meillä oli viimeiset 2,5 tuntia pimeässä rannikolla, jossa me katsottiin sitten kahlaajia. Ja siellä oli sitten taas semmoinen paikka, jossa oli kunnon keinovalot, niin siellä pystyi kaukoputkella katselemaan kahlaajia yöllä, kun ne nukkuu. Niin saatiin sieltä vielä sitten 40 lajia. Kuulostaa todella mielenkiintoiselta. Mä oon ymmärtänyt, että sen lisäksi, että sä oot lintuala ammattilainen, niin sen lisäksi sä harrastat lintuja ja suhtaudut rakkaudella tähän. Tai sulla on sellainen, että tämä on rakas harrastus sulle. Voisiko näin sanoa? On se vähän. Siis onhan mä luulen, että kaikki, jotka tekee lintujen kanssa töitä, niin se menee vähän sekaisin. Aina välillä, että se on puolet harrastusta ja puolet työtä, mikä on niin kuin toisaalta hyväkin, että silloin esimerkiksi vaimo ei pysty erottaa työnarkomaniaa kovin helposti, koska sä voit aina sanoa, että ei kun mä tässä harrastelen vähän tässä Excelin kanssa, ne työpäivät pitkäksi. Kyllä. Mutta joo, kyllä se aika vähän enää, siis sanotaan näin, että vähemmän tulee käyty itse retkillä. Että jos mulle esimerkiksi, mitä mulle on semmoinen rentoutunut retki, niin en mä käy staijaamassa juurikaan, mutta mä lähden sitten ajelemaan johonkin Pukkilaan, jossa on sitten ne niin kuin omalla tavallaan ne oman niin kuin työajan historian niin kuin semmoiset ensimmäiset laskentamuistot ja muut tällaiset, ja lähdettiin jotain peltopyytää, että se on sitten niin kuin, mieluummin ne retket on sitten sellaisia. Ennen kuin mennään sinne, me varmasti vielä Pukkilassa käydään tän illan aikana, mutta ennen sitä, niin mistä kaikki alkoi? Miten sun lintuharrastus sai mulla on alkanut ihan pienenä poikana, että faijan kanssa Sienessä. Ja siellä mä olin jotain suppilovahveroita konttaamassa siellä turpeessa ja satuin katsoa ylös, niin siinä istui haukka siinä oksalla ja se oli jotenkin semmoinen vangitseva kokemus, ja sitten tietysti mä pälätin ja kysyin faijalta, että mikä se oli, ja sanoin, että en mä tiedä, että se oli joku. Ja sitten himaa, ja kaikissa kodeissa oli varmaan silloin valittujen palojen lintukirja. Joten valittujen palojen lintukirja auki, ja sitten sieltä löytyi hiirihaukka, ja mä olin ihan myyty sitten. Ja minkä ikäinen olit? Mä olin 5-vuotias. Wow. Hieno alkutarina. No joo, kyllä se oli. Mutta siis sen muistaa, että siitä se on niin kuin lähtenyt itsellä semmoinen niin kuin kiinnostus. Mutta kyllähän aina on ollut, sitä aikaisemminkin mä olin jo suurkulutin semmoisia eläinkortteja ja luin niitä, että kyllä se kiinnostus samalla tavalla luontoon oli syntynyt jo sillain vielä aikaisemmin kuin siihen, mutta sen jälkeen linnut oli kyllä ihan ykkösjuttu. Miten sun harrastus on sit muuttunut siitä 5-vuotiaasta nyt 50-vuotiaaseen? Niin minkälainen kaari tässä on niin lintuharrastuksessa tapahtunut? Mistä tuosta se alkoi, mutta miten se lintuharrastus kehittyi? No siitä se alkoi. Mulla on ehkä vähän omalla tavallaan toisenlainen se kehityskaari. Että totta kai siis, kun sä aloitat vuotiaana siinä, niin sitten koko ajan tulee uusia lajeja ja nuorenahan nälkä on hirveä. Niin kaikki pitää nähdä. Niin kyllä mä muistan, kun mä kävin bongaamassa olisikohan se nyt ollut 81
2009, kun oli tuo Amerikan vesipääsky, tai vai 9. Se oli siinä joka tapauksessa just siinä 90-luvun niin kuin taitteessa, niin mä sain siltä reissulta 2 elistä. Mä sain Amerikan vesipääskyn ja pyrstötiaisen. Kaksi vähän eri joten silloin mulla alkoi se, että bongattiin kyllä aika paljon ihan silloin, niin kuin sanotaan siitä niin kuin 14-vuotiaaksi sinne ehkä niin kuin täysikäisyyden kynnykselle. Ja sitten taas se bongaaminen loppui. Okay. Ja pikkuhiljaa himmaili ja tuli sitten ihan muut jutut. Tulee mieleen tässä, että onko sulla, koetko sä, että olisit tämmöinen kilpailuhenkinen, että pieniä viitteitä tämmöisestä. Muistan, että sä oot ollut kova futari myös. Ja se varmaan liittyy just siihen nuoruusajan hommaan. Joo. Mä pelasin pitkään, skulasin klubissa ja junioriiät ja sinne sitten vähän siitä junioriiän jälkeenkin. Ja kyllä se varmaan tulee sieltä, että silloin piti lähteä niinku kerran ja tavoittelee, että siinä oli selkeästi sellaista, että nyt pitää saada sitten ja lähtee. Mutta sitten kun se futiskin jäi, niin sitten ehkä se onkin näin, että se kilpailuhenkisyys on pikkuhiljaa jäänyt tausta-alalle, koska on huomannut, että ei pärjää. No, mutta ihan hyviä sä pärjäsit Ecuadorissa. No siellä tietysti joo, mutta se on enemmänkin sitten, se on semmoinen, sitten kun kaikki hommat valmistellaan ja tehdään huolellisesti, niin sanotaan, että epäonnistumiselle on vähemmän sijaa. Toi on hyvin sanottu. Millaisia listoja sulta löytyy lintoihin liittyen? Tai Exceleitä? Minkälaisia Exceleitä? Mulla on hirveästi Exceleitä duunissa. Sanotaan, että mä sen takia olen jättänyt melkein Excelit täyttämättä nykyään. Eli mun elämänpinnalista, taksonomisia muutoksia on tullut niin paljon, ja nyt kun on avilista, niin se voisi ehkä päivittää. Mulla on olemassa lista, mutta sitä ei ole päivitetty loppuun, mutta se mä tiedän suunnilleen, ehkä 200 lajin tarkkuudella. Eli yli 300, onko 400? Ei, no, Suomessa mä tiedän, että mulla on siis, se on 380. Joo, jotain sitä luokkaa. Ehkä voi olla 384, voi olla, että se on 382, mutta sitten maailmassa niin se on jotain 5,5 tonnin luokkaa. Niin just, joo, ihan hurjaa. Eli onko sun elämänpinnalista on maailmanpinnat? No ne on ehkä enemmän jo maailmanpinnat, jos ajatella näin. Et en mä ole moneen vuoteen enää pitänyt mitään vuoden pinnalistoja tai muita. Kun se, omalla tavallaan se vaan huomaa, että se ei enää itselle tuo semmoista samanlaista niin kuin iloa siinä. Että, että ehkä tässä on Matti Koivulaa voi syyttää siitä, että tulette pettymään, niin sen on niin kuin omalla tavallaan omaksunut sen ajatuksen jo tässä, että kaikki listat kuitenkin johtaa siihen niin kuin jatkumoon, siihen semmoiseen niin kuin jatkuvien pettymysten sarjaan. Kyllä. No miten tuommoista, jos on yli 5 tonnia maailmanpinnat, niin onko siellä jotain semmoisia lajeja, yksittäisiä lajeja, jotka olisi silleen, että toi olisi kiva nähdä vai? On, siis kyllähän siis siellä on niinku, eihän 5 tonnia ole, kato, se on alle puolet. Tai mä oon ehkä just siinä, niin kuin tiedät, se niinku just ylittänyt, tai voi olla, että nyt mä oon taas jäänyt vähän alle. Et kyllä siellä on niinku, kyllä siihen niinku yli puolet maailman lajeista, niin kyllähän sinne niinku mahtuu ihan hirlitön määrä lajeja, mitä haluaisi nähdä. Mulla on joku muistikuva, että siis on se, mä nyt vähän niin kuin suhteutan tätä määrää, okei, vaan puolet, mutta aikoinaan olisiko Lasse J. Laineella ollut Suomen eniten maailmanpinnoja, silloin puhuttiin jostain 4000 jotain, että niin, kyllähän tuo nyt on hurja määrä. On, mutta se on uskomaton, miten paljon viimeisen sanotaan 25 vuoden aikana maailma on muuttunut. Tai jos sanotaan, että 30 vuotta, niin se tiedon määrä, kun se on moninkertaistunut ja niin monta kertaa. Ja myöskin se, että miten helppoa on mennä johonkin. Nähdä sellaisia lajeja, mitä vaikka 90-luvun lopussa ei oltu vielä kuvattu A-tieteelle. Ei ollut mitään paikkaa tiedossa, missä ne vois nähdä. Ja palvelut varmaan. Ja palvelut kaikki. Nyt kun sä meet paikalle, niin sä tuut sinne, siellä on hyvä hotelli, sulla on kolibiriruokinnat, jos sä näet ne 15 lajia, joista 5 sä et pystynyt näkemään 90-luvun lopussa, kun ei ollut ruokintoja. ja sitten siellä on erilaisille äänpitoille on ruokintapaikkoja ja muita, jotka on
äärettömän hankalia nähdä ilman näitä tällaisia Niin just. Joo. Okay. ruokintapaikkoja. Että kyllähän tämä maailma on kaiken kaikkiaan. Ja siis kaikki tiede ja miten paljon enemmän tietoa meillä on, niin kyllä se nykypäivänä on niin paljon helpompi nähdä se, vaikka 5000 lajia. Joo. Koska jos ajatellaan, että maailmassa on, mitä se maailman vuoden pinnan ennätys onkaan, yli 6500 lajia reilusti. Niin, siihen voi suhteuttaa, Joo, kuitenkin sitä, että omalla tavalla mulla se on enemmänkin niin, että mä tykkään Etelä-Amerikasta ja Andeesta ja Amazonin sademetsästä, että oikeastaan kaikki se alue. Niin. Joo, siitä voisi jotain puhua. Eli sä oot viettänyt siellä aika paljon aikaa ja milloin oot viimeksi ollut? Mä oon ollut viimeksi, mä tulin itse asiassa tuossa 4 päivää sitten. Noniin. Tai torstai-iltana. Minkälainen reissu? Oli tosi kiva reissu. Me oltiin 3 viikkoa Koillis Brasiliassa ja oli tosi kiva olla itse asiassa itse opastettavana ekaa kertaa. Täytyy myöntää, että se oli sangen mukavaa, mutta todennäköisesti paikallisoppailu oli vähän hankalampaa, kun silloin taisi olla 3 vai 4 lintuopasta silloin opastettavana. Voi olla, että välillä oli hankalaa, mutta kyllä se tietysti helpottaakin, niin ei hänenkään tarvinnut kaikkia lintuja itse etsiä. Mutta oli tosi hyvä. Sain 67 lajia oli mahdollisia potentiaalisia eliksiä ja niistä nähtiin 65, niin mä oon tosi tyytyväinen. Hurjalta kuulostaa toi lukema. Kyllä. Joo, se oli hienoa. Ja milloin sitten seuraavan kerran? Onko sulla tiedossa jo? Että... On joo, mä lähden itse asiassa nyt sunnuntaina lähden Ecuadoriin. Sitten siellä kuukausi. Tämä ehkä sitten selittää sitä, että ei se on paljon täällä niin kuin näillä kulmilla paljon törmäile. Että... Ei, joo, se on totta joo. Että sitä niinku, jos välillä pitää töitäkin tehdä. Niin, jos lähdet kuukaudeksi nyt kohta Ecuadoriin, niin mitä sä teet siellä siis sen kuukauden? No meillä on semmoinen reissu, johon lähtee muutamia ystäviä ja sitten käydään siellä, aloitellaan sieltä etelästä. Ja mulla on mahdollisuus saada 2 selistä tällä reissulla, mutta sitten kavereilla on vähän enemmän. Onko se niin opparoolissa kuitenkin vai? No sanotaan näin, että mä oon ollut siellä aika monta kertaa aikaisemmin. Niin varmaan mä voin jollain tavalla toimia opparoolissa. Joo, kuitenkin niin kuin, just, joo. Se, että sä oot lintuammattilainen, niin sä oot lintuopas, mutta mitä muuta sä teet lintujen parissa työksessä? No mä oon ollut sillä lailla onnekas ja on päässyt hyvää työporukkaa tuolla Luonnonvarakeskuksella. Että mä oon siellä meidän oman lintutiimin porukassa toimia asiantuntijana. Ja me käytännössä tehdään paljon erilaista tutkimusta, mutta sitten myöskin kannan seurantaa riistalajeilla ja sitten erilaista monitorointia. Ja hyvin monipuolista lintujen kanssa tekemistä, eli vaikka saaristosta eri kosteikkojen ja vesilintujen seurantojen kautta hanhien kannaseurantaa ja kanta-arvioihin. Ja sitten myöskin tehdään paljon tällaista satelliittilähetin tutkimusta tällä hetkellä, että meillä on tämmöinen iso eurooppalainen projekti, jossa ollaan sitten mukana. Siinä on Suomesta me ollaan Luonnonvarakeskuksen kanssa mukana ja sitten on toi Eläinmuseo tai Lehikoisen Aleksin porukka on myös mukana siinä. Ja siinä sitten tulee paljon lisätietoa tämmöisistä metsästettävistä lajeista sitten satelliittilähettimiin. Onko se semmoista dataa, mikä tulee julkiseksi? Tai mulla on vähän semmoinen tuntuma, ne että ne tulee kaikki julkiseksi. Okei, mutta panttaako lukea niitä vähän? Mulla on vähän semmoinen olo, että pikkusen se voi olla, joo. Mä en nyt tässä lähde sen enempää institutionaalisia erilaisia rajoja rikkomaan tai niistä keskustelee, mutta ei me oikeastaan ei sillä tavalla panta, että kyllä sitä tietoa tulee, mutta ne on kaikki tietopyyntöjen takana. Niin, joo. Okay, sillä tavalla, että sitä, ja se varmaan johtuu osaksi siitä, että niin kuin olette varmaan huomannut, niin näiden riista-aiheiden kanssa on jonkun verran polemiikkia ja ehkä jonkun verran
Et siellä on varmaan tämmöistä varovaisuutta. Joo, noudatetaan hyvä sen näin. takia. Kyllä, ja sitten on ihan saattaa olla salassa pidettävää muutenkin No, siellä on tietysti suojelullisista sitäkin. syistä. Niin, joo. Kyllä meillä on esimerkiksi vaikka juuri metsähanhen sulkivaa kantaa, kun seurataan, niin tietyllä tavalla se on parempi, ettei ne sulkimapaikat ole julkista Just tietoa. näin, hyvä. Kyllä. Miten käytännössä hyödynnetään sitä tutkimustietoa, mitä te työssä teette? Niin? No sitä hyödynnetään tietysti kaikessa, vaikka nytten just viime keväänä oli iso savotta, kun piti direktiiviraportointia tehdä, eli omalla tavallaan se kaikki, mitä tietoa me tuodaan, niin sillä tehdään sitten niin kuin valtakunnallisia kanna-arvioita tietyille riistalinnuille ja niin edelleen. Et se on semmoista yhteistyötä sitten niin kuin meidän ja Suomen ympäristökeskuksen ja eläinmuseon. Meneekö se sitten ihan niin tuonne lainsäädäntöön asti tavallaan se, mitä... Kyllä, niillä on mahdollisuuksia siihen mennä, koska totta kai kaikki työ, mitä me tehdään tuollaisessa seurannassa, niin sehän menee sitten maa- ja metsätalousministeriölle ja sitä kautta tehdään metsästysasetukset. Esimerkiksi vaikka kanalintujen kannan seuranta riistakolmioilla, niin sitä kautta tulee sitten myöskin ne asetukset. Että kyllä siitä pitäisi, ainakin sitä tietoa on. Se on sitten eri asia, miten sitä aina käytetään hyväksi. Kyllä. Näistä lajeista, mitä tutkitte, niin mulla toki tulee ekana mieleen peltosirkku. Yhdistän sut siihen lajiin vahvasti. Onko jotain muita lajeja sitten, mikä on semmoisia, mitä erityisesti nostasit? No mitä erityisesti, no tietysti näin niin kuin Luken puolelta, niin se on aina riistapuoli, jota me lähinnä tai suurimmaksi osaksi tutkitaan. Mutta sitten peltosirkku taas on semmoinen laji, että se tutkimus, mitä me ollaan tuon mun kollegan Piha Markuksen kanssa tehty, niin se onkin sitten harrastusta omalla tavallaan. Meitä pyydettiin silloin 2013 mukaan tämmöisen ranskalaisten johtamaan yleiseurooppalaiseen tutkimukseen, jossa me laitettiin sitten tämmöisiä valopaikantimia Suomessa peltosirkuille ja siinä laitettiin valopaikantimia koko levinnäisyysalueelta. Että me käytännössä tutkittiin sitä koko peltosirkun levinnäisyyden alueella, että saataisiin selkoa talvehtimisalueista ja muuttoreiteistä, koska se lähti siitä, että ranskalaiset metsästäjät halusivat tietää, että tulevatko ne peltosirkut sieltä, mistä me haluamme niiden tulevan, eli niistä populaatioista, jotka eivät taannu. Joo. Ja lopputulos oli sitten kuitenkin sellainen, että kävi ilmi, että kyllä ne tulee ne Ranskan peltosirkut nimenomaan meidän populaatioista ja täältä lännestä, ja sitten se tarkoittaa sitä, että ne kaikki populaatiot taantuu, niin se on ollut hyvä esimerkki tällaisesta vaikuttavuudesta, että tutkimus on kuitenkin johtanut siihen, että Ranskassa kiellettiin peltosirkkujen metsästys kokonaan. Mikä sun oma arvio, tai onko siitä ihan tutkimustietoa sitten, että onko nimenomaan tämä metsästys ollut nyt se merkittävä tekijä vai sitten mitä muita lajeja tai syitä tälle niin peltosirkun katoamiselle on? Se on varmasti yksi syy siinä niin kuin populaatioiden vähenemisessä, mutta se, että ei se enää ollut pitkään aikaa merkitsevin syy. Niin, voisi kuvitella näin. Kyllä se vaan on näin, että mitä enemmän tutkit, sitä enemmän tulee kysymyksiä ja sitä enemmän tulee harmitusta, että tämäkin olisi pitänyt jo tutkia jo aikaisemmin. Omalla tavallaan siellä on niin monta tekijää, että siellä on se heikentynyt pesimämenestys ja poikastuotto ja sitten varmasti ne ongelmat talvehtimisalueella ja muualla, mutta siitäkään meillä ei ole riittävästi tietoa. Tuleeko peltosirkku katoamaan Suomesta? Jos häviämisen tahti jatkuu samanlaisena, mitä se on nyt, eli se on keskimäärin noin 16 pinnaa vuodessa, niin tulee. Et se on noin 20-50, niin alkaa olla jo aika heikoissa kantimissa. Ellei sille pystytä tekemään toivottavasti jotain. Kuinka roolissa, mä tuossa peltosirkusta luin, että Suomessa se yksi merkittävimpiä syitä olisi niinku tämmöinen tehomaatalous ja sitten näiden peltojen on niin vähän tämmöisiä kesantopeltoja ja sitten se niinku ravinto ja se niinku tavallaan se peltosirkun tyypillinen elinympäristö, missä se olisi elinvoimainen, niin niiden alueiden katoaminen on. No se on tietysti kokonaisuudessaan se elinympäristö on muuttunut hirveästi, mutta että meillähän on edelleen hyvin täysin sopivaa ympäristöä ihan älyttömästi. Mutta se tarkoittaa, että siinä elinympäristössä on tapahtunut jotain niin kuin
juuri peltosirkun osalta niin kun on asiat mennyt täysin väärin, eli siellä on niin kun huonosti ruokaa, ja siihen voi sit vaikuttaa monet sellaiset asiat, josta meillä ei ole ihan suoraan. Meillä on ehkä jotain korrelatiivista tietoa vaikka erilaisten pestisidien käyttö, ja niitä tietysti meillä niin kuin viljelyssä niin aika paljon käytetään erilaisia aineita suojellakseen joko siemeniä tai sitten, kasvustoja, ja niillä sitten tietysti on erilaisia vaikutuksia, mutta kun niitä ei ole systemaattisesti tutkittu, niin me ei oikein niin kuin pystytä tietämään sitä, mutta voisi kuvitella, että näillä asioilla on yhteydet, koska aika monet hyönteissyöjät Niinpä. Joo, mulla on joku tämmöinen muistikuva, olisikohan Hiekkasen Kallen valokuva silloin, tuommoinen peltosirkulla tämmöinen peitattu, eli siemen nokassa, että vähän niin kuin herätys, että ai niin, no kyllähän toi nyt voi olla, että jos se tommosia vetää niin kuin ruuaksi, niin jossain voi näkyä. Kyllä, joo. Ja ne peittausaineethan on varmaan ehkä näin, niin kuin kaikista aineista, mitä käytetään, niin selkärankasille ehkä vahingollisia. Okay. Onko tämä yleispohjoismaalainen ilmiö, peltosirkun väheneminen, vai onko Suomi poikkeuksellisessa tilanteessa? Ei, Suomi ei ole poikkeuksellisessa tilanteessa. Virosta se käytännössä tulee katoamaan, tulee katoamaan hyvin paljon aikaisemmin kuin meiltä, ja Norjasta se on jo kadonnut käytännössä, ja sama on Ruotsissa. Käytännössä se Etelä-Ruotsin peltopopulaatio on jo niin kuin hävinnyt. Kyllä se, niin kuin se on omalla tavallaan samaa. Jatkumoa meidän Suomen tilanne on se, että se on sinnitellyt ehkä sen takia paremmin, että meillä on niin erilaisessa tilanteessa olevia niin kuin osapopulaatioita. Että vaikka niin kuin kaakkoinen populaatio, jota mä ajattelen, että se käytännössä voidaan vetää stadistlinja, kaikki siitä itään, niin on tosi pieni. Joo. Ja sitten siitä, kun stadista lähdet länteen, niin siinä tulee melkein 100 kilsan pätkä, jos ei ole yhtään peltosirkkua, ja sitten tulee Varsinais-Suomi. Ja Satakunta. Niin just, ja sitten sen jälkeen hypätään Satakunnan pohjoispuolelle, jos taas tulee pitkä pätkä, jos ei ole mitään. Ja sitten ollaan Etelä-Pohjanmaalta, lähdetään sitten Pohjois-Pohjanmaalle, niin ne käyttäytyy vähän eri tavalla. Joo. Vaikka Etelä-Pohjanmaalla niin koko kanta on käytöstä poistetuissa turvetuotantoalueilla tällä hetkellä, tai valtaosa siitä. Joo. Siitä kannasta, mikä on niin kuin mielenkiintoista, mutta antaisi ehkä viitteen siitä, että siellä kun eruiskutetaan eikä siellä ole mitään muitakaan toimenpiteitä, niin se on ehkä säilynyt siellä paremmin. Aivan. Joo, onpa mielenkiintoista. Joo. Ja tietenkin surullista kyllä. Joo, se näin, mutta kyllä sitä nyt yritetään saada jotain aikaiseksi. Jos sitä, kyllä siihen vielä periaatteessa pieniä mahdollisuuksia on. Jos vaan saadaan toimenpiteet kohilleen, niin ja varsinkin peltosirkku on siinä mielessä olisi niin kuin varpuslinnuista helpoimpia lajeja tehdä jotain, koska ne paikat on hyvin tiedossa. Me tiedetään valtaosa Suomen esiintymisalueista ja lauluryhmistä, niin silloin voitaisiin myöskin niin kuin kohdentaa sitten näitä toimenpiteitä helposti niille paikoille. Miten Pukkilaan liittyy, viittasit vähän siihen, että kanteleella mielellään käy, mutta miten Pukkilaan liittyy peltosirkkuihin? No Pukkila liittyy peltosirkkuihin ehkä siinä mielessä, että mä aloitin itse työt entisen RKTL:n kanssa nimenomaan peltolintulaskennoista Pukkilasta. Okay. Ja Pukkilasta, ja sitten toinen tutkimuskohde oli Lepsämässä, jossa aloittiin nämä peltolintukartoitukset. Ja silloin tietysti peltosirkku oli semmoinen niin kuin joka paikan höylä, että menit mihin tahansa, niin aina löytyi reviireitä. Ja se ihana surumielinen laulu tuli vastaan. Joo. Ja varsinkin tuossa Savioella ja sitten ihan Kanteleen kylän ympäristössä, niin siinä oli tosi vahva peltosirkkupopulaatio silloin 2000-luvun alussa. Ja vielä 2012 muutin sinne Kanteleelle, niin sitä siellä täällä kuuluu. Nyt en ole varmaan 2-3 vuoteen kuullut missään, mutta onko siellä vielä? No eipä juuri ole. Ja se on, niin kuin, ei edes Savioilla sitten? Ei, Savioilla se hävisi jo silloin aikaisemmin. Että ne oli käytännössä 2016 hävisi Pukkilasta. Niin. Joo. Pukkilasta peltosirkut, ja siinä oli muutama lauluryhmä vielä siinä Orimattilan puolella, joka niin kuin sinnitteli sinne 17, 18
Joo, ja jotain on mulla niin ja jotain 2020-luvulla yksittäisiä, niin kyllä. niitä on siellä, mutta käytännössä se on silloin 20. Sen jälkeen niin ei ole tarvinnut paljon pukkilassa käydä peltosirkkujen kanssa ainakaan. Muuta kuin aina muistelemassa, että tässäkin rengastettiin ja tässäkin rengastettiin. Ja meillä oli pitkään Pukkilassa oli ikäennätyslintukin. Okei. Ensio Naarkoskelta. Just. Niin, ja oliko niin, että siellä Naarkoskella, tai muutenkin se yleisemmin näistä niin kuin rengastus, mutta sitten tämmöisiä, millä oli tämmöisiä paikantimia, niin saatiinko näistä sitten tietoa? Joo, kyllä niistä saatiin. Pukkilastakin taisi olla ainakin yksi yksilö, jolla siinä, niin kuin kaikissa tutkimuksissa, niin sekin meni omalla tavallaan vähän niin sanotusti oppirahoja maksellessa se ensimmäinen vuosi, koska oli vääränlaiset materiaalit, millä kiinnitettiin ne loggerit selkään, niin meillähän sitten kävi sillä tavalla, että kun me oltiin 40 linnulle laitettu lähetin, niin seuraavana vuonna 30 niistä tuli takas, mutta yhdelläkään ei ollut lähetin. Koska niillä oli ollut semmoista silikooni-kuminauhaa, niin sä voit kuvitella sen niinku riemukiljahdukset, että minkä sävyisiä niinku erilaisia konsonantteja lähinnä oli niissä. Lähinnä ranskalaisia. Joo, kyllä se oli aika kauheata se ensimmäinen, mutta ei siinä mitään. Sitten vaan uudet loggerit selkään ja sitten kun saatiin sitä tietoa, niin kyllä siellä tuli aika kivasti näky se, niistä valopaikantimistahan, niin niissähän on omat haasteensa, mutta kyllä sieltä hyvin näkyy, että milloin keskimäärin linnut lähtee ja mille alueelle Länsi-Afrikassa ne menee ja sitten tulee takaisin. Eli onko se niin, tuleeko niin paljon kontrollia sillä, että se on niin paikkauskollinen, että te saatte siitä niin kuin jo? Näistä meidän rengastuksista. Niin me ollaan, mitäköhän me rengastettiin siinä samalla, kyllä siitä kontrolleja tulee, mutta sanotaan näin, että muiden lintuharrastajien tekemiä kontrolleja tuli aika vähän. Että olisikohan meille ilmoitettu 3 lintua. Aivan. Yksi lintu taitaa olla, tai 2 lintua Orimattilasta ja sitten muutama Pöytyältä, mutta siinä on meidän kaikki muutama 100 lintua, mitä on rengastettu. Niin. Jotain kuitenkin. Mutta kyllä jotain kaiken kaikkiaan, mutta se on vähän semmoinen, sitten kun sitä tekee tuommoista hommaa, niin ne rengastuksessahan ne kontrollit on kuitenkin ne tärkeimmät. Rengastatko muuten edelleen? Kyllä mä edelleen rengastan, mutta aika paljon vähemmän kuin ennen, tai vähemmän ja vähemmän, ehkä määrällisesti ihan saman verran, mutta että en enää käy niin kuin juurikaan, ikävä kyllä ei ollut aikaa käydä lintuasemilla, mutta sitten erilaisia tämmöisiä niin kuin sisämaan seurantapyynneissä on ollut jonkun aikaa, nyt on ollut 1 vuoden ilman tätä ihanaa sisämaan seurantapyyntiä. Porttia varmaan teillä on joku kertonutkin, minkälaista tuo rengastustoiminta sisämaan seurantapyynneissä on, mutta se on semmoista, niin kuin, tieteen tekeminen on yleensä erittäin hauskaa. Kerro nyt, me ei varmaan tästä SSP:stä ei se on niin kuin sun näkökulmasta. On, siis se on äärimmäisen mukavaa, mutta se voi olla välillä vähän, sanotaan, varsinkin ne kevään ensimmäiset pyynnit, niin ne voi olla semmoisia haastavia, että on kylmä ja ei tule lintuja. Niin kuin se pitää toistaa aina samalla tavalla. Toistetaan kuitenkin aina, se on aina se tietty pyyntijaksot. Mutta sitten se, mitä me aloitettiin kaveriporukan tai ystäväporukan kanssa tuolla Itä-Suomessa, niin pohjansirkkuja pyytämään. Ja sitten siinä samalla huomattiin, että sinipyrstöjäkin tulee kivasti, niin sitä projektia ollaan tässä nyt jatkettu itse asiassa vuodesta 2017 niin kuin erilaisella miehityksellä, mikä on ollut ihan niin kuin älyttömän palkitsevaa. Ja siitä on tullut aika hyvin paljon dataa pohjansirkusta. Niin kuin. En ole ihan varma, mutta veikkaisin, että varmaan 5-6 tuhat lintua on niin kuin jo kohta yhteensä mitattuna tästä projektiin paikkeessa. Eli aika paljon. No joo, kohtuullisen paljon. Ei siis mulla, mutta meillä yhteensä. Hei, me saadaan tuosta sinipyrstöstä oiva aasisilta tuonne Tarsikeriin. Sä oot yksi Tarsikerin perustajista. No mä olin mukana siinä alussa, että sehän on ton Laukkasen Sampon tämmöinen opinnäytetyö. Okay. Kerro vähän, mistä ja mikä on Tarsiker? Mikä se on ja mistä se niinku juontaa juurensa? No se johtaa nimenomaan tästä
silloin oli semmoinen sekalainen seurakunta, siinä oli Hatvan Jukka ja Sampo ja Nordbladin Jan ja sitten toi Bruunin Mika ja se oli semmoinen tarkoitus, että kiva olisi saada tällainen. No, kerro semmoiselle, joka ei tiedä, että mikä se tällainen on, niin mikä se on? Tarsiker. No Tarsikerhan on ollut Suomen suosituin lintusivusto ja nyt se on tietysti, pitää toivoa, että te ette tee sitten mitään lintusivuja, koska sitten se vaan Joo, mutta Tarsiker on valtavan hieno homma, että että saatiin nyt uudet sivut, jotka on juuri tullut tässä jonkun aikaa sitten. Niin Joo. Ja se oli hienoa, toi nuorempi polvi saa aikaiseksi tämmöisen keräyksen ja uudelleen, että saatiin se toimimaan sitten jälkikäteen, mutta että aika paljon, mä en ole itse ollut siinä mukana enää varmaan toistakymmentä vuotta, jolloin on ollut niin kuin käytännössä, en ole ollut mukana ollenkaan, mutta toi Bruuni Mika on tehnyt valtavan hieno duunin siinä. Joo, eli sieltä löytyy valtava määrä niin kuin kuvia, jotain äänitteitä, joskus oli jotain retkikertomuksia ja näin, mutta se mikä siinä on sitten ehkä mielenkiintoista, ja mitä ei oikein muualta löydy, sieltä löytyy paljon tämmöistä havaintodataa harvinaisuuksista. Sieltä löytyy, kato RK-havainnot. Joo. Ja siinä on just, että näiden havaintojen tallentamisessa niin toi Bruuni Mika on tehnyt ihan mielettömän duunin, ja se on siis varmaan ainoa paikka, josta löytyy kohtuu kattavasti. Kyllä, ja ei pelkästään Suomi, vaan muista. Kyllä. Niin, kyllä. Eli tarsiker.com. Kyllä kannattaa, jos ei ole tuttu sivusto, niin ehdottomasti kerran. Sieltä on itse asiassa monet tietovisakysymykset tehty. Varmaan esimerkiksi vaikka nyt tämä suurjulkis, tämä Rubiini 100 kieli, niin sieltä voisit käydä tarkistamassa, että kuinka monta lintua Euroopassa on nähty. Juuri kyllä. Joo. Niin. Kyllä se on semmoinen ensimmäinen paikka, mistä itsekin, jos että kuinka monta kertaa tämä on nyt nähty, niin vaikka just Rubiini 100 kieli, niin sinne tulee menty. Joo, kyllä. Joo, siitä täytyy sen verran sanoa, että viime keväänä Uuttössä kävi Tenovuo Jormalla kylässä, ja sitten Jorma kysyi multa, että tiedätkö minkä takia mä pidän tämän nurmikon niin lyhyenä tässä takapihalla. Sitten mä ajattelin, että en kyllä tiedä. Niin se sanoi, että siis Varesvuon Markus oli sanonut, että Rubiini 100 kielen jalat näyttää paremmin sinä siellä lyhyessä nurmikossa. Se odotettiin sinne, mutta nyt sitten Joo, onhan se ikävä, että se meni niinku ihan väärään paikkaan. Vaikka näin hyvin niinku pedattu. No, kyllä, että siellä on nurmikkokin lyhyenä sen takia. Joo, kyllä se laji on osannut valita niinku oikein, että niinku kokkolalainen niinku linnunpönttö. Kyllä. Ja sitten Laajalahti, mutta että onneksi olkoon vaan Heikille tässä. Helteen Heikille. Niin, Helteen Heikki. Joo, mä ajattelen, että jos mulle tulee onnittelu, niin no voin mä onnitella kyllä suakin. Joo, kiitos. Joo, kävi itse asiassa yritti bongata sitä, mutta eipä. Minkälainen tapahtuma oli? Saako kysyä? Joo, se oli kyllä. Mä en itse ollut siellä. Siis nyt mä oon tosi vähän bongailu viime vuosina, mutta tämähän on niin kuin aivan mieletön tarunhohtoinen laji, ja se kyllä siis sillä tavalla näkyy, että vaikka oli niin kuin, epätodennäköistä, että lajia havaitaan, niin kyllä sinne laajalahtelaiselle polulle kertynyt toiveikkaita bongareita. Mä laskin sillä, että arvioitaan ainakin nyt 100 ihmistä oli siellä kuuntelemassa hiljaa, ja siinä oli semmoista suuren urheilujuhlatuntua, ja toki siinä oli vähän dramatiikkaa, että siellä sitten ambulanssikin kävi sitten paikalla, mutta ei ollut mitään se vakavampaa, mutta kuitenkin. Jos saisi eliksi, niin se olisi saman tien sydänpysähdys. No sekin tietysti tämmöinen riski on olemassa, kyllä sen verran jännitystä on, mutta tosiaan niin hieno, oli kiva nähdä tuttuja ja näin, mutta lintua ei toki näkynyt. Mutta on se varmaan ollut mielenkiintoista, että varmaan ikinä on ollut kuule tollainen 100 bongari noin hiljaa. Joo, varmaan nuppineulakin olisi kuulunut. Kyllä siellä osattiin olla tosi hienosti hiljaa. Joo, se oli hieno nähdä. Kyllä, mutta siis semmoinen tarina Tarsikerista. Palataan vielä siihen itse opashommaan, kun sä teet lintuopashommiin, niin missä sä opastat ja ketä? No mä opastin tosi monta vuotta. Aloitin
oikeastaan 2003 on aloittanut itse nämä opastukset, mutta sitten varsinkin tuossa 2010 tai 2010-2020, just ennen covidia. Joo. Eli silloinhan loppui kaikki opastukset, niin sillä välillä opastin paljon, että olin ehkä siitä sanotaan 2-6 kuukauteen veke. Ja Missä sä opastit? No mä oon opastanut lähinnä Etelä-Amerikan ja Väli-Amerikan valtioissa, eli Kostarikasta, Panamaa ja Kolumbiaa, Ecuadoria, Perua, Brasiliaa ja sitten aika monta kertaa olen käynyt sitten erilaisissa muissa kohteissa eri puolilla maailmaa, mutta vaikka sitten Bhutanissa on ollut onnistunut, niin kuin käynyt hyvä tuuri ja on päässyt 6 kertaa käymään siellä. Niin se on niin kuin. Mutta että Etelä-Amerikassa on varmaan tullut vietettyä aika paljon päiviä. Ketkä on niinku sun asiakkaita sitten? No, mistä ne tulee? Aloitin tietysti siinä täällä Suomessa niin Kontikin kanssa ja sitten mä tein ihan tämmöisiä niin kuin omia retkiä käytännössä, että oli asiakkaita ja sitten 2018 mä sitten siirryin töihin tämmöiselle isolle kansainväliselle firmalle nimeltä Rock Jumper. Tuleeko sinne sitten asiakkaat, niin tuleeko ne Euroopasta? Ympäri maailmaa. Joo. Okay. Et voisin ehkä sanoa silloin, että puolet asiakkaista tulee Pohjois-Amerikasta, lähinnä siis USAsta, ja sitten toinen puolikas tulee sitten Euroopasta ja Australiasta. Et se on sellainen kiva sekamelska. Niin millainen on tällainen tyypillinen retki? No, yleensä ne on aika lepposia. Et siellä on niin kuin, varsinkin ne on yleensä tyypillinen retki on siis sanotaan, se on 10 päivää. Luokkaa 10 päivää, 12 päivää se retki, et ei ihan 2 täyttä viikkoa. On tietysti pidempiäkin retkiä, mutta se on se semmoinen niin kuin tyypillisin. Niin kuin me tiedetään, niin me ollaan aika onnellisessa asemassa, jos vertaa tuonne Rapakon toiselle puolelle, niin lomaa on meillä aika paljon enemmän käytettävissä kuin siellä ihmisillä keskimäärin. Niin sen takia ne myöskin usein ne reissut on vähän lyhyempiä. Joo. Ja varmaan sitä odotuksiakin. Pidempiä, niin sitten se näkyy keski-iässä. Just, aivan, okei. Okay. Kyllä. Tuleeko siitä sitten vähän semmoista painettakin, että kun se on niinku, aikaa on vähemmän, niin myös odotuspaineita näkemiselle? Mä luulen, että se on täysin oppaasta kiinni, mutta kyllä varmaan jokaiselle lintuoppaalle on aina paineita, koska siinä on se niinku, se huono puoli on siinä, että mitä enemmän tiedät, mitä enemmän lajeja sä tiedät olevan paikalla, niin sitä enemmän sulla on näytettävää. Ja sehän on aina henkilökohtainen epäonnistuminen, mitä vähemmän sä pystyt näyttämään. Ja siitä pitää omalla tavalla taistella pois siitä. Niin joo, tässä niinku konkretisoituu sitten, kun puhutaan tietoa lisää tuskaa, niin tässä on niinku konkreettisimmillaan. Niin, koska sulla on kuitenkin siellä 2 palkkia koko ajan, että mitä ollaan nähty ja mitä ei olla nähty. Ja siellä vähän niin kuin leikkii siellä koko ajan siinä. Onko se niin, että siellä on niin kuin pääasiassa niin kuin ne on tuommoisia kovan luokan orneja? No sanotaan näin, että osa on, mutta sitten se on ehkä erikoistunut tuo lintumatkailupuoli sillä tavalla, että sitten semmoiset hyvin sanotaan vaikka tällainen niin kuin tiukat ornit, jotka on hyvin orientoituneita maailmanpinnojen keräämiseen ja siihen, että nukutaan vähän ja kävellään 12 kilsaa jonnekin tulivuoren huipulle, että saadaan se yksi laji ja ollaan siellä teltalla 3 yötä, niin ne käyttää sitten, että niihin on omat erikoistuneet niin kuin firmat sitten, jotka sitten enemmän tällaisia niin kuin tosi kovia orneja. Tai ne on ehkä enemmän suuntautunut sinne, että meillä ne on enemmän ollut niin kuin aika lailla semmoisia, niin kuin voi sanoa, että niin kuin hyvin kiinnostuneita sellaisia ja vihkiytyneitä harrastajia, mutta ei sellaisia, niin kuin, joita on pakko nähdä kaikki. Joo, eli ehkä semmoisia palkitseviakin sitten. No kyllä ne on siinä mielessä, ne on äärimmäisen palkitsevia, koska siellä on sitten myös niin kuin opastaminenhan ei ole pelkästään lintujen näyttämistä, vaan se on sitten ihmisten kanssa töiden tekemistä ja siinä pitää muistaa, että vaikka säkin oot katsomassa niitä lintuja ja nautit niistä, niin
se on niille ihmisille suurimmaksi osaksi kuitenkin lomaa. Ja silloin Juuri siellä on näin, se mun tehtävä, niin kuin, tai matkanjohtajan tehtävät ylipäätänsä, niin nehän on niin kuin, puolet on sitten sitä, että sä yrität tuottaa ihmisille mahdollisimman mukavan kokemuksen. Joo. Totta kai. Onko sulla sitten joku tietty suosikkimaa tai suosikkikohde tuolla Etelä-Amerikassa tai muuten sitten, mikä on niinku, mikä nostaisit? Totta kai. Siis on niin kuin, Ecuador on se, mihin sydän on silloin 98 jäänyt, ja kyllä se on niin kuin edelleen ehkä hienoin ja mukavin. Tai se tuntuu eniten kodilta, kun sinne menee. Se on niin kuin, mutta että sellaisia kohteita, mitkä on niin kuin, mitkä ehkä jokaisen ihmisen pitäisi kokea, niin kyllähän niitä, vaikka Manun kansallispuisto Perussa on niin kuin uskomaton paikka. Ecuadorissa tietysti kaikki puhuu Galapagosesta, joka on niin kuin ihan mielettömän hieno kokemuksena, mutta et pitää muistaa, että siellä saa sitten niin kuin, lintuja siellä saa kyllä sitten niin kuin etsiä kissoja ja koirien kanssa niin kuin siinä mielessä, että lajimäärältään se, että jos siellä 10 päivää viettää, niin 70 lajia tulee nähtyä. Niin. Siinä se sitten suunnilleen. Siellä ei sitä maailmanennätystä tehdä. Niin, no siellä ei sitä tehdä, mutta onhan niitä paikkoja, siis ylipäätänsä jos mä itse voin suositella jotain tai minne mä itse menisin milloin tahansa, niin kaikki, mitkä liittyy omalla tavallaan Andeihin, niin kannattaa käydä, koska sitten ymmärtää ehkä tosi helposti sen, että mitä on se monimuotoisuus. Joo. Mitä toi vaatii kalustolta ja varusteilta, kun lähdetään tuonne Etelä-Amerikkaan retkeilemään? No tietysti mieluummin kamat saisi pitää vettä. Et varakiikarit kannattaa olla mukana aina, koska ja sitten ehkä se vaatii enemmän sitä sellaista sopeutumista siihen jo, että kosteutta tulee olemaan varmasti niin kuin tosi paljon. Eli tietyllä tavalla hyvää huumoria, se on ehkä se, mitä vaatii eniten. Ja tietysti se, että kun ollaan vaikka vuoristossa, niin se voi olla, että jos me ollaan 4 tonnissa, niin siellä voi olla 20 astetta lämmintä, aurinko helottaa ja sun pitää laittaa aurinkorasvaa, mutta sitten se voi muuttua 10 minuutissa siihen, että siellä sataa rakeita ja on niin kuin 2 astetta lämmintä ja on äärimmäisen kylmää. Että pitää olla omalla tavallaan varautunut tosi hyvin niin kuin kaikenlaisiin. Ja 4 tonnia on korkeutenakin semmoinen, että se ei ihan kaikki tuosta vaan ei ilman niinku. Joo, se on totta. Joo. Joo, se on totta kyllä, että siihen pitää myöskin olla varautunut siihen jo, että ei siellä tietysti heti mennäkään sinne 4 tonniin. Mutta että. No entä sitten, sä oot nähnyt 5000 lintulajia tai havainnut, niin onko sitten, nostasitko sä jonkun lajin tai lajiryhmän suosikkilajiksi? Mulla on ihan selkeä suosikkilajiryhmä. Totta kai siis, jos puhutaan niin kuin lintulajiryhmästä, niin varmaan niin kuin se, mitä haluaisi itse eniten nähdä, niin kuin ne on paratiisilinnut. Mutta mun suosikkiryhmä on erilaiset antbirdit, eli muurat ja luurat ja niin edelleen. Suomalaiset nimet on mulla äärimmäisen huonosti hanskassa, että niitä mä en käytännössä käytä. Mutta se ryhmä, ja se on Etelä-Amerikassa semmoinen hallitseva ryhmä, että käytännössä melkein 3000 metristä alaspäin, niin joka paikassa on erilaisia näiden ryhmien lajeja. Okei, mikä suuruusluokka näitä sitten antbirdeja? Niitä on yhteensä, niitä on vähän reilu 300. Niin just, joo. Kaikki on, mutta sitten totta kai kolibrit. On kukapa ei tykkäisi. Niin, kukapa ei tykkäisi kolibreista. Se on niinku uskomatonta katsoa lintua, joka on niinku pienempi kuin oma peukalo, ja siitä löytyy kuitenkin koko ajan niinku erilaisia värejä ja erilaisia ulottuvuuksia, kun se kääntyy tai on auringossa tai varjossa tai edelleen. Et ne on niinku, kyllä meillä nytkin Brasiliassa niin varmaan niinku suurimmat riemun kiljahdukset tuli, kun päästiin kuvaa 2 semmoista harvinaista
kolibrilajia. Mikä nimi sillä No toinen on semmoinen kuin Horned Sun Gem ja toinen on semmoinen kuin Hooded Visor Bearer. Eli nimet ei kerro mitään, mutta värit ja paikat, missä ne toinen elää sellaisten pöytävuorien lailla Joo. käytännössä ja sitten sinne pitää kivuta ja katsoa. Ja silloin siis ihan mielettömän hienot semmoiset naamakuviot, mustat reunukset ja kirkkaan vihreä naama, joka välkehtii vähän. Pitää tämä kyllä käydä vielä tarkistamassa netistä. Joo, sitten ja toinen on tosi hieno, silloin semmoiset vähän niin kuin, se näyttää vähän kuin supersankarilta. Se on ihan suoraan jostain Marvelin kuvastosta, että kun se kääntää pään näin, niin siellä tulee semmoiset korvan taakse sellaiset vähän kuin pienet siivet, jotka välkkyy erilaisissa sateenkaaren väreissä. Wow. Joo, kyllä. Kolibrit on hienoja. Mikäs Heikki, muuten yksi lajiryhmä, jos pitäisi sanoa, niin mikä on sun suosikki? Ehkä tylsästi mä heti petolinnut tulee mieleen, että sieltä sitten pitäisi rajata, niin sitten jalohaukat toki. Ei huono. Ei huono. Ei, pääsee usein katsomaan. Miten sulla? No merilinnut ehdottomasti. Tietenkin. Siellä on mun sielun maisema. Niin. Kyllä mä joskus vielä joku liitä ja tämmöinen näin. Joo, kyllä merilinnuthan on ihan valtava hienoa. Mä olin just tammikuussa tuolla itse Etelä-Afrikasta lähettiin tuonne kohti Marionin saaria. Mä olin siellä opastamassa tällaista isoa risteilyä just merilintujen kanssa, niin olihan se ihan valtava hienoa nähdä niin kuin kymmeniä tuhansia prioneita ja satoja albatrosseja päivässä, niin kyllä se on siis, se vetää hiljaiseksi. Se on todella makeaa. No. Hei, mahtava nähdä, että niin syttyy semmoinen poikamainen pilke silmiin, kun mies rupeaa puhumaan niin intohimon lajista. Että ihan selkeästi näkee, että linnut on niin kuin jotain muutakin kuin vähän silloin tällä harrastellaan. Osaatko sä muuten sanoa, että mikä on sen lintuharrastuksen viehätyksen salaisuus? Mikä saa vanhaa ukon niin rymyämään tuolla niin päiväkausia? Jos nyt 50 on vanha. Niin, jos nyt 50 on vanha. No, tälleen niin nuoren miehen näkökulmasta, se on meillä on kuitenkin tässä iso jakaja tässä. Odotan vaan. Niin, näinpä juuri. Mikä saa jatkamaan ja innostumaan? Aika älyttömän vaikea jotenkin tiivistää siihen. Ehkä se on se omalla tavallaan kuitenkin se tiedonkaipu ainakin mulla, että musta tuntuu, että koko ajan sä opit uutta. Ei niin kuin, se ei lopu niin kuin, vaikka sä kuinka yrität lukea kirjoja ja käydä paikalla katsomassa, niin aina koko ajan siellä on jotain, mitä Eli vähän sama sitten, kun sulla se harrastus on lähtenyt sieltä 5-vuotiaana, niin samantyyppinen. Ja toki allekirjoitat on ihan sama, että harrastuksena on just sen takia hyvä, että sitä niin kuin voi loputtomasti syventyä ja uutta tietoa laajentaa ja syventää. Ja onhan siellä tietysti se emotionaalinen puoli myöskin, että aina sitten kun sä koet jotain sellaista, mitä sä et odottanut kokemassa, niin sehän on semmoinen, siinä tulee adrenaliinia ja kaikkea mahdollista, että se on semmoinen omalla tavalla euforinen kokemus. Että meillä esimerkiksi nyt tuolla Brasiliassa kävi semmoinen hetki, että oltiin ihan varma, että ei olla sillä alueella, mistä me voitaisiin nähdä semmoinen pääskypyrstökotinga. Mielettömän hienon näköinen laji. Pitkäpyrstöinen, semmoinen suomunen, aika pienikokoinen, latvuksissa viihtyvä laji. Ja sitten me satuttiin yhden toisen matkalaisen kanssa niin kuin samaan aikaan niin kuin näkemään kiikareilla, kun lintu laskeutui puulatvaan. Ja se oli siis uskomaton se huuto, kun se tuli niin kuin välittömästi ja monella eri kielellä ja kaikkea, että ei voi olla totta, että se on. Ja sitten semmoinen spontaani. Just näin, niin kyllä. Yllätys. Että kaikki jotenkin
tuli siihen mukaan ja heitteli yläfemmoja ja niin edelleen. Ja puhuttiin nimenomaan tämmöisistä vanhoista miehistä. Kyllä, kyllä, just näin. Kyllä, toi on aika makeeta. Kyllä. Tuossa lintuharrastus on parhaimmillaan. Ehdottomasti. Kerro joku löytötarina Suomesta. Joku löytötarina Suomesta. Mähän olen tehnyt lähinnä työkseni täällä lintulaskentoa. Ei lintulaskennoissa mitään rareja näe ikinä. Näkee ikinä? No näkee tietysti jotain pientä. Ja kyllä sitä aina tulee niin kuin, on sitä jotain rarejakin tullut niin kuin löydettyä. Mutta varmaan mulle niin kuin yksi mieleenpainuvimmista oli tuossa muutama vuosi sitten. Meillä oli tämmöinen projekti tuolla Pohjois-Karjalassa noiden valkoposkihanhien kanssa. Yhtenä semmoisena meidän työtehtävänä oli, että laskettiin sitten näitä levähtäviä ruokailevia valkoposkia eri puolilla. Ja se oli se lokakuun olisikohan ollut 5. päivä, jos mä muistan oikein, ja sato lunta ja ensilumi alkoi tulee, ja niin kuin mieletön lumisade, ja siinä oli pellon reunassa, mä pysähdyin, kun siinä oli ehkä joku 5-6 tuhatta valkoposkea, ja rupesin niitä sitten niin kuin laskemaan siinä, ja tietysti kun laskee 1, 2, 3, 4, niin siinä oli mennyt jo jonkun aikaa, ja mä olin ehkä päässyt johonkin 4000 ja risat, ja yhtäkkiä se koko parvi pölähtää niin kuin lentoon. Mitä tapahtuu? Ja niin kuin lunta ja valkoposkia ja kaikkea sekaisin. Ja mä katson kiikareilla siellä, niin jotenkin se valkoposkimassan takaa niin menee semmoinen hirveä rotisko hetken aikaa. Ja mut tuli heti semmoinen, että eihän toi vaan mikään rusti ole. Ja sitten tietysti, niin kuin, että nyt saanko mä sen putkeen, se katos. Sitten oli semmoinen, että ei hemmetti, että meniköhän rusti tässä just ohi suunia. Ja siinä sitten niinku, ehkä 10 sekuntia he olla harmistuneena, kun sitten katsoin, että mikä tuossa lentää kohti, ja nostin kiikarit, niin siellä kauhoo isokokoinen jalohaukka suoraan kohti, ja sitten ei mitään muuta kuin juoksin autolle, ja mulla oli etupenkillä kamera, ja olin just muutama päivä aikaisemmin saanut Leivonmakelta niin kuin neuvoa siitä, että miten laitetaan lentoasetukset, eli lentokuvausasetukset tässä kyseisestä Nikonin rungosta kondikseen, ja ne sattuu olemaan sit sopivasti päällä, ja sitten kun mä olin saanut kameran ja katoin, kun tulee, niin sieltä tulee rusti ihan suoraan kohti, ja mä oon siis tiellä, ja siinä vieressä on pylväs, ja se on tulossa laskeutumaan siihen pylvääseen. Mulla on nappi pohjassa, ja tarkennus hakkaa tietysti ja menee sinne lumisateeseen ja kauhean sydän pamppailee ja siinä se on tulossa ihan viereen ja vetää sitten jarrut kiinni ja onneksi mulla onnistui sitten tarkennus kohdalleen. Mä muistan. Kuvat ja sitten se paino sinne lumisateeseen ja hävisi. Niin, että se ei kauan ollut siinä sitten vai? Mitä? Niin, että se ei ollut siinä kuin ihan hetken. Ei se ollut kuin hetken. Joo. Ei se ikinä ehtinyt laskeutua siihen. Mä ajattelin, että en mä siihen halua laskeutua. Se laskeutui siihen viereiselle tolpalle, sit, jos mä sain pari kuvaa siinä tolpalla ja sitten se lähti ja paino sinne. Jonkun kuvan mä muistan, mä nähnyt. Ja kyllä mä voin sanoa, että ehkä vähän kateellinen. Oliko näin, että toi niinku, just tämmöinen niin spontaani juttu. Mutta toi he vissiin sun ainut kokemus. No, ei, se on meillä on samassa projektissa. Eli tunturihaukka, ruhti. Niin, tunturihaukka, kyllä. Joo. Niin pari vuotta myöhemmin sitten, sitten löydettiin toiselta puolelta metsää siitä myöskin nuori tunturihaukka koiras, mutta tämä ensimmäinen oli naarassa. Et kyllä niitä aina tämmöisiä iloisiakin tapahtumia välillä tulee. Että jos laskee siis, jos 400 000 valkoposkihanhea laskee, niin kyllä se varmaan yksi punakaula ja ehkä joku muukin laji sitten mahtuu. Mutta senhän kaikki artikastajarit nykyään tietää. Mutta onhan tämä nyt mahtava. Tämähän osoittaa sen, että tämmöinen tapahtuma, että näin paljon se vielä tähänkin aikaan tarjoilee iloa. Toi yksi muisto. Kyllä. Siinähän on lintuharrastus ihan niin kuin, ollaan lintuharrastuksen ytimessä. Ja tässä on se yllätyksellisyys, niin kuin se on se, mikä nostaa ne tunteet aika
tappiin. Joo, ja kyllä se varmaan kaikki nuo harvinaisuudet, niin ne omalla tavallaan, sehän on se yllätyksellisyys tietysti siellä. Ja ehkä juuri se, että se harvinaisuuksien näkeminen nyt muutenkin on tämmöisessä poikamaisessa kilpailussa, niin se on kuitenkin se, mitä eniten arvostetaan, koska rarit on, siis harvinaisuudet on harvinaisia. Näin ne väittää. Näin ne sanotaan, joo. Mutta sen takia täytyykin nauttia ihan siitä vaan mitä näkee ja kokee, koska jos pelkästään nauttisi harvinaisuuksista, niin nauttisi harvoin. No se on totta. Se on totta. Et täytyy löytää iloa myös siitä allivirrasta. Joo, ja onhan se vähän ikävä kyllä näinkin, että aika moni semmoinen yleinen lintulaji harvinaistuu kovaa vauhtia, vaikka tuossa kun peltosirkusta ollaan puhuttu, niin kyllä aika moni lintuharrastaja nykyään ei peltosirkkuu vuoden aikana havaitse sillä omalla retkeilyprofiilillaan. Niin. Joo. Eli sitten voi ajatella, että siinä vaiheessa kun Kerttu retkeilee, niin se voi olla ihan todella kova, että saa eliksen siitä sitten. Ja vähän niin kuin Tälläkin kultasirkku aikoinaan sitten. Niin, Toki sekin kyllä, oli vähän semmoinen, se oli vähän niin kuin tuore tulokas, mutta sitten se häipyi. Mutta tämä peltosirkku katoaminen sitten siinä mielessä surullisempi, että kuitenkin. Niin, se on kuitenkin ollut todella runsas. Kyllä. Mutta onhan niitä iloisia. Mm. Niin kuin vaikka Pohjansirkun Niin, se on niin kuin pitkä hurja määrä. taantuma, joka oli kuitenkin, että se oli todella vähissä, ja nyt se on kuitenkin omalla tavallaan elpynyt aika hyvin niistä aallonpohjasta. Joo. Ja ainakin jos Atlasta katsoo, niin se on aika laaja. Kyllä. Laaja osatal on Pohjansirkku. Mutta hei, mennään asiassa eteenpäin, ja meillä on vaihteeksi tässä osiossa SP. Sä et edes tiedäkään tästä jutusta mitään, kun tää on tällä kaudella vasta ihan uusi juttu, mutta tämä on sellaisella työnimellä kulkee. Me selitetään vähän lajipareja semmoisen niin ornin näkökulmasta, vaan että alkavat lintuharrastajat, kun ne katselee erilaisia tai kun me katsellaan niitä, että miten erotetaan toisistaan, mihin kiinnitetään huomiota ja niin poispäin. Okay. Ja meidän ensimmäinen SP ollaan suohaukoissa, sinisuohaukka, siis ruskosuohaukka, ja lähdetään siitä liikenteeseen. Okei. Ei mennä mihinkään antbirdeihin. Ei mennä antbirdeihin, mennään ihan suomalaisiin. Joo. Eli siis Sisu ja ruskis. sisu ja ruskis. Kyllä. Joo. Koirathan on kohtuullisen suoraviivaisia, tietysti. Eli sinisuohaukka on sininen, siniharmaa. Ja samalla tavalla sitten taas kun ruskosuohaukka, koiraskin voi olla aika vaalea. Ja silloin samalla tavalla niin kuin musteeseen kastetut siiven kärjet, mutta se ei ole ikinä tasavärin. Se on tumma ja harmaa. Joo. Eli ehkä se kaksivärisyys siinä selkeästi, tai kolmivärisyys. Niin, kolmivärisyys. Niin, kolmivärisyys Joo, tällaisella kyllä. ruskiskoiraalla Niin, verrattuna sinisuohaukkaan, joka on niin kuin kaksivärin. Just näin. Ja siis se on se niin kuin, petolinnulla hirveästi vaihtelee väritys ja jotenkin tuntuu, että nimenomaan ruskosuohaukalla on valtavasti variaatioita siitä, mutta kyllä se melkein aina sitten on semmoinen kolmivärinen. Niin, sen, kyllä. Siinä on niin hirveästi varmaan tekemistä sillä koiraan iällä, Joo. että miten se vaihtelee se. Kyllä. Se Yksi semmoinen selkeä juttu tietenkin, se jossain tilanteessa ei välttämättä näe, mutta sitten se yläperävalkoisuus, niin sitten, että voidaan, niin kun, toki tulee sitten niittysuohaukka, arosuohaukka mukaan, mutta ruskosuohaukka yleisenä ja sinisuohaukka yleisenä lajina, niin ruskosuohaukalta puuttuu se valkoinen yläperä. Joo, ja sitten tietysti kun mennään naaraisiin, niin sitten se tietysti on se valkoinen yläperä on siellä myöskin. Ja se erottuu sinne vielä. Ja ehkä siinä, että miten sitä nyt voisi sanoa ruskosuohaukka naaraalla, niin naaraalla ja nuorella, niin niillä on yleensä lakki. Niillä on vaalea lakki, eli ne on tummia ja vaalea lakki, kun toiset on taas sitten enemmän tai vähemmän kirjavia. Mutta kyllä me tässä lajiparin yhteydessä on, niin kyllä meidän täytyy käsitellä siis nämä makro- ja pykke, mistä mainitsit, arosuo ja niittysuo, eli sirosuohaukat. Joo. Niin koska ne kuitenkin melkein menisi niin kuin tähän samaan kategoriaan, ainakin alkavilla lintuharrastajilla. Että. Joo,
Ja siellähän sitten, kyllähän se niin kuin, puhutaan niin kuin sirosuohaukoista ja koiraat nyt on yleensä aika helppoja, mutta kyllä siellä on sitten ainakin, mä myönnän, että vaikka niitä on jonkin verran tullut nähtyä, niin en mä kyllä lähtisi kovin helposti naulaamaan niin kuin naaraspukuisia arosuohaukka, niittysuohaukka. Niin kuin, en edes yritä lähteä niitä eroamaan. Toki sieltä löytyy paljonkin, mutta Niin, mulla ei ole niin kuin riittävän hyvää tuntumaa mä tästä kylmiltään. Niin ehkä jotenkin mulla taas jotenkin sitten niin kuin näin, niin kuin, niillä on aika paljon muotoeroa. Se on, niin se on kuin, kyllä, niin kuin mutta se vaatii sitä, että on niittysuola, tuntumaa. Niin. Ja vähän niin kuin, tuntuu jopa, että vähän erityyppinen niin kuin lentotapa. Mutta se, miten ehkä niin kuin hankalampia mun mielestä, jos arosuota katsoo, niin jotkut vanhemmat naaraat niin voi olla sinisuoho kuin sitten niittysuoho. Joo. Mutta se tulee ehkä jotenkin siitä, niin kuin, siitä muuta raskaudesta. Ja arosuohalla on kuitenkin lyhyemmät siivet. Kyllä, käsisiivipi varsinkin. Joo. Joo, vähän niin kuin semmoinen eri rakenne. Et niittysuohaukka koiras varsinkin, niin se on niin semmoinen omanlaisensa pitkillä siivillä. Se on semmoinen keijukainen. Kyllä, joo, keijukainen on itse asiassa hyvä sana sitten. Mitäs noista nyt muuta? No ainakin eikö sormisulatto ole yksi ainakin semmoinen? Niin, kyllä harittajat, niin se on selkeä, että niin kuin sinisuhaukalla on 5 harittajaa, kun näillä arosuhaukalla, niittysuhaukalla 4. Mutta sitten se ei ole semmoinen, mitä voi aina tuijottaa. Että varsinkin, mä en nyt tiedä, miten ne sulkiminen menee, mutta aika usein näkee sitten syksyisin tämmöisiä sinisuhaukkoja, joilta puuttuu. Joo, ja varmaan kesältä lähtien. Niin, kesältä, joo. Että siihen ei voi suoraan luottaa. Ja sitten tietysti niin kuin kuviot niin kuin alapuolelta kuitenkin ja yläpuolelta. Niittysuohaukalla on niin kuin selkeät palkit siellä, joo, kyllä. siellä siivissä verrattuna arosuohaukkaan, jolla ei tietysti tällaisia ole koiraallakin. Ja sitten arosuohaukalla on se siiven alapinnan, niin kuin, se on niin kuin tummempi sieltä tyvestä ja myös se takareunan vaaleus, mutta nämä on just tämmöisiä, että ei tällä äkkiseltään muista niin tarkkaan. Ja toki sitten, miten ne niin kun, raidotus siellä käsisiivellä, niin siinä on eroa, että se ehkä niittysuohauka on enemmän siellä kärjissä ja ne näyttää vähän niin kuin vaaleammilta. Tämä on nyt vähän tämmöistä epämääräistä pyörittelyä. Tämä on vähän semmoista epämääräistä pyörittelyä, mutta tämän takia onneksi meillä on lintukirjat. Mä oon aina sanonut asiakkaille, että ottakaa lintukirja mukaan, jos haluatte oppia tuntea lintuja. Kyllä, se on just näin. Mutta onko se niin, että tässäkin niin se on vaan niinku kokemus puhuu. Sitten kun niitä on tarpeeksi paljon katsonut, niin hapitus jo antaa viitteitä siitä, että niin kuin sä sanoit, että sä jo näet, se lento jo, se jo näyttää itseltään. Että... Kyllä ne aika paljon näin menee. Sitten kun maastossa sen katsoo, että en mä heti esimerkiksi, niin kun jos mä katson lintua, niin en mä heti ala käymään läpi lintukirjan tuntomerkkejä tai niin edelleen, vaan se on niin kuin se, oikeastaan se ensimmäinen, kun sä näet jo linnun, niin sulle tulee fiilis. Ja sä tiedät, että mitä sä katot. Katot sä sirosuota vai katot sä jotain muuta. Ja sitten sen jälkeen alat vasta katsomaan, että miltä se itse asiassa näyttää, minkälainen se siiven takareuna on. Ja onko se nyt nuori vai onko se itse asiassa vanha. Joka on niin kuin kuitenkin aika paljon isompi homma sitten, kun mennään siihen varsinaiseen määrittämiseen. Tämä on hirveän monessa muussakin määrittämisessä. Niin kuin se, että määrittää iän ensin ja sitten vasta lähtee määrittämään, niin se on hyvä. No, ja joissakin tapauksissa välttämätön. Eli se määritys tavallaan tulee niiden pikkuhiljaa niiden osamääritysten perusteella, että kun sitä vaan niin kun jatketaan sitä määritystä niin kauan kuin me nähdään kohden, niin sieltä se lopputuloksena on tavoitteena, että se löytyisi se laji. Niin, ja sitten on jotain lajeja, joista ei ole mitään eksaktia, niin kuin vaikka joku aroharmaalokki, harmaalokki, joo, en minäkään niistä mitään tiedä. Niin, voi olla, että siinä on välillä näin. Joo, pitää olla aihetodisteita riittävästi. Joo, ja riittävästi, että kaikki, niin kuin, että sulla on vähän niin kuin semmoinen 10 kohdan lista, että jos niistä vaan 8 täyttyy, niin sitten se voi vielä siirtää sivuun, ettei pysty määrittämään. Kyllä. No mites tuolla reissussa, niin kuinka paljon jää määrittämättä? No kyllähän siellä tietysti jää jonkun verran. Se riippuu ihan siitä kiinni, että kuinka hyvin on ne
äänet hallussa. Et totta kai sieltä jää ääniä ja kutsuääniä, joskus jotain, jotka ei ole kaikki ihan betonissa. Niin Kyllä. Mutta otetaan vielä toinen lajipari tähän, pajulintu ja tiltaltti. Haluatko sä sanoa ensin jotain? Haluatko sanoa jotain? Niin. Miten nyt lähdetään määrittää, kun tämmöinen aloittava lintuharrastaja rupeaa katsoa, Korvat auki, jos on kevät. se on varmaan ensimmäinen asia. Jos meillä on näköhavainto. Mutta jos meillä on pelkkä näköhavainto, niin onko kevät vai syksy? Niin se riippuu sitten tietysti jo sekin. No käydään molemmat skenaariot läpi. No joo. No, mitä eroa jos me nyt ollaan vaikka nyt keväällä, keväällä niin pajulinnun ja tiltaltin, ehkä ne värierot ei pakosti ole niin hirveän selkeitä. Ehkä pajulintu on näin keskimäärin niin kuin valkoisempi alta. Joo, ja se pohjaväri. Niin. Siinä on semmoinen niin kuin enemmän semmoinen dualistinen. Joo, semmoinen niin kuin puhtaampi. Niin, puhtaampi semmoinen. Ja sitten on tietysti, kun nähdään linnut hyvin läheltä, niin jalkojen väri tiltaltilla on aika selkeä, hyvin tummat mustat jalat. Totta kai siinäkin voi olla vähän vaihtelua, mutta siinä on niin kuin tiltaltille ehkä paljon vähemmän vaihtelua kuin pajulinnulla. Joo. Ja pajulinnu voi olla sitten niin kuin tosi vaaleat jalat, mutta ne ei ole ikinä mustat. Just, joo. Ne on varmaan ehkä semmoisia niin kuin helpoimpia. Sitten tietysti jos siinä on kutsuääni eroa aika reilusti toisistaan. Kovertumia on vaikea nähdä, ne on sitten rengastaessa. Helppo katsoa sieltä, että kuinka monessa käsisulassa on kovertumat. Ja sitten just nämä jalkojen väri, niin se on niinku aika paljon valaistuksestakin riippuu, että se on välillä hankala. Joo, kyllä. Sitten tämä käsisiiven ulottuma on tietysti se on yksi, että pajulinnulla on se käsisiipi on pidempi, eli se ulottuma on pidempi ja mitä tiltaltilla. Sitten niin kuin sanotaan, että tiltaltilla on niin kuin se poski on vähän niin kuin tummempi, että siinä on enemmän varmaan toimii syksyllä ehkä paremmin. Joo. Ja mä en tiedä, onko missään lintukirjoissa näin. Mun mielestä tiltaltti on niin semmoinen vähän töpäkämpi ja myös nokka. Tää voi olla, että se menee metsään, mutta mun mielestä tiltaltin nokka, mä sanoisin, että se on naskalimainen. Eli se nokan harja on semmoinen, tai että se niinku kapenee tasaisemmin. Pajulinnulla sitten menee, se kärki kapenee vasta lopussa vähän enemmän. Tämä on semmoinen tuntuma itsellä, että se on semmoinen pokeri on siinä tapauksessa siinä mielessä joo, vähän erilainen. on se ehkä vähän erinäköinen, joo. Ja naamasta se on tietysti vähän erinäköisempi, että pajulinnulla on yleensä paljon voimakkaampi silmäkulmajuova. Joo, kyllä. Ja joka tekee siitä vähän semmoisen niin kuin, ehkä, toiset sanoo tyylikkäämmän näköisen. Joo. Kyllä, mutta näitäkin katsomalla niin harjaantuu. Kyllä. Ja heti kun ääntä tulee, niin sitten tilanne helpottuu kummasti. Varsinkin sitä laulua, niin sitten ollaan. Kyllä. Joo. Mites muuten tästä tiltaltista, kun on tätä kahta eri äänitiltalttia, niin oletko tähän perehtynyt? Niitä on vähän useampiakin, mutta tämä aika monta. se on hämmästyttä, joo, tämä hilytilta. Joo. Niin, esimerkiksi tästä toissa vuonna, niin kun sä oot aina siellä jossain Ecuadorissa, siellä ei varmaan niitä jo siellä ei hilytiltalta, joo, se on totta jo. Varsinkin toissa vuonna tuntui, että kaikki maastossa olevat tiltaltit sanoo sitä hylyääntä, eikä sitä hyit ääntä. Nyt tänä vuonna oli ehkä tuntuu, että se ei ollut ihan niin selkeästi, että en tiedä yhtään, mistä se johtuu. Mutta onko siinä siitä kysymys, että ne vaihtaa laulua vai siitä, että ne on eri yksilöitä? Mä ajattelin, että ne on eri yksilöä, jotain eri kantaa tai jotain varmaan syksyllä ainakin suuri osa niistä linnuista, mitä te eri syksynä näette, niin on varmasti eri yksilöitä. Koska valtaosa niistä on nuoria ja niistäkin puolet kuitenkin sit menettyy talven aikana. Mutta mä luulen, että se on niinku, siis, varsinkin tiltalttihan tuntuu, että se on yleistynyt paljon nyt tässä viime vuosina. Niin se on varmaan sitten, olisiko ne jotain vähän idempää kantaa sitten, ja se myös selittäisi tätä hilyäänien runsautta. Mä kerran joskus kuulin joltain viisaamalta, joka sanoi, että mistä se todennäköisesti johtuu.
siinä voi olla tietysti sitä omaksumistakin sitten Niin joo. siinä, mutta että varmasti niitä tulee jostain. Joku lehikoisen PP varmaan osaisi sanoa. Joo, mutta mä en osaa itse sanoa, että mistä se johtuu, mutta se on kyllä jännä, että jonain, niin kuin just toissa syksy oli sellainen, että eihän siellä kuulunut kuin Hilyy käytännössä. Hyvä. Meillä on vielä lintuvisa-aika ennen kuin pistetään pillit pussiin ja tällä kertaa Eli pettymykset jatkuu. Loivulamantille ja Tuohimaan Heikille myös terveisiä. Heikki ja Tuomas, mun laatimat kysymykset. Ja meillä on tänään nimittäin sirkkuteema. No niin. Eli Mä mut en. hei, päästään molemmat nöyryyn. Kätteleekö mä jo tässä vai? Onneksi. Ei. Tää on ihan kiva, eli toisensa. Mutta sitä mä en tiedä, että sieltä pohjasta kun painaa, niin se nousee se kynä nätisti. Kato, Tuomas on heti käyttää laakista. Mä en osannut. Ei se haittaa. Mä saan kuitenkin poimittua se tuolta. Niin kuin tiedätte, tää on vanhaa mallia, mitä pidemmälle visa etenee, niin sen visasemmaksi kysymykset menee, mutta ei välitetä siitä. Lähdetään tämmöisestä ihan todella helposta kysymyksestä, että minä vuonna peltosirkku oli vuoden lintu BirdLife Suomen valinnoissa. Ainakin Tuomas rupesi heti piirtämään ja niin myös Heikki. Mä voin kertoa, että jos tämä menee väärin, niin sitten tästä vaan huomaa, että on niinku todella huono lähtö. Heikki vastaa 2015. 2 ekanumeroa ainakin oikein ja siellä on 20. Tuomas nappasi heti yhden pisteen. Ajaa. Tosta. Mulla ei ehkä tässä nyt vähän kotikenttä tässä kysymyksessä, mutta mä luulen, että tämä korjaantuu tämä tilanne. No niin, mutta mennään suoraan toiseen kysymykseen. Lintu Atlas on jälleen kerran kartoittanut suomalaista pesimälinnustoa ja kuinka monta varmaa pesintäruutua peltosirkusta? Eli näitä Varma 10 pesintä. kertaa 10 kilsaa. Kyllä, niitä ruutuja, Atlas-ruutuja. Niin kuinka monta semmoista ruutua Suomessa, jossa tämän Atlaksen aikana on peltosirkku merkattu varma pesintä? Eli pisteitä 80 tai yli. Heikki vastaa 501. 182. 182. Tuomas nappasi pisteen, niitä on vaan 52. Joo. Okei. Eli siis, Mulla oli niitä on, ja jos vertaa vaikka tähän Pohjansirkkuun, mistä puhuttiin, niin niitä oli joku 607. Joo, mulla oli aivan väärä mittaluokka. Niitä tulee varmaan muutama. Pitäisi vielä varmaan meidänkin laittaa toi meidän aineisto. Vielä ehtii vissiin. Kyllä siellä varmaan muutama tulee vielä. No niin, sirkusta. Ei ihan noin iso luku. Hei, Tuomas on jo 2-0 jonossa. Heikki nyt. Onhan meillä vain 3 kysymystä. Meillä on se 7 kysymystä. Mulla on vähän semmoinen olo, että mä oon hävinnyt tämän pelin. Ei, että voidaan lukea. älä viitti Heikki. Ja, Kyllä mulla tulee. sodakin. Kyllä sieltä tulee. Mä oon huomioinut suakin tässä. Hei, me pysytään edelleen sirkuissa ja sirkkuja on Suomessa avattu 19 kappaletta. 19 Lajia. Joo, lajia. 19 lajia. Ja kuinka moni näistä kantaa nimessään sanaa pää? Kovasti aivot siellä raksuttaa ja mietitään, että mitäs päätä siellä on. Ei voi mitään. Kyllä se vaan näin on. Ei tule mitään mieleen. Heikki vastaa 4 ja Tuomas vastaa 4. Miten? Ei kerro sä, mitä sä vastaat. Mä vastaan 2. En mä löydä enempää. Mä löysin 3, mä ajattelin, että mä en jotain löydä. Ei. 3 olisi ollut oikein. Eli siellä olisi ollut harmaa, musta ja ruskopää. Ruskopää. Mä en itse... Harmaa. Ai Musta niin, harmaa. pääsee. Miten mä spodon unohdin? Joo. Miten mä spodon unohdin kokonaan? Voi No, hei. Salis sentään. No niin, näin se menee. Ei pisteitä kummallekaan, joten Tuomas pitää... Tai aina edelleen- yksi ei molemmille, niin tulee parempi mieleen. Erittäin hyvä. Tuleeko? Erittäin hyvä. Mä otan yhden molemmille. Kiitos. Toi oli kaunis. Joo. Huomaa kyllä, että on lintuoppaa vikaa. Että pitää kuitenkin Niin. tämän niinku hyvän tuulisena tämän Joo. tilanteen. Mä Yes. oon vielä jotenkin vielä... Hei, 4. kysymys on kyllä, ei kysymys. 50% mahdollisuus. Okei. Onko sirkku onomatopoeettinen?
Heikki vastaa kyllä. Ei. Ja Tuomas vastaa ei. Siis oikea vastaus on, että kyllä on. Eli siis Näin se nimi menee. tulee sirkuttavasta äänestä, että koska Sirkku sirkuttaa, on Sirkun nimi onomatopoeetti. Joo. Mä mietin, että mikä se sir-ääni on, Joo. mutta mä ajattelin, että kyllä tämä niinku, Joo. et ei ole mikään käännös sanalta. No niin, sitten mennään tämmöiseen koko luokkaan, että mikä on suurin eurooppalainen sirkku? Myös kotimaassa havaittu. Ei saa helpottaa. Tilanne on nimittäin tällä hetkellä, kun 5. kysymys on kesken, niin on 3-2. Ja harmaa sirkku. Harmaa sirkku sielläkin. Oikea vastaus on ollut peltosirkku. No mä sitä mietin, mutta ja sitten varsinkin joku tuollainen ranskalainen syötetty harmaa sirkku, mikä on kasvanut isoksi, mutta okei, näistä ei voi valittaa. joo. Ei voi valittaa, joo, se on. Mä valitan silti. Ei kyllä se varmaan näin. On se varmaan silloin ainakin, kun se on just 16 menossa pataan. Mä luulen, moni kertaa. 19,5 senttiä pituus. Joo, okei. Eli 5 kysymyksen jälkeen meillä on tilanne se, että Tuomaksella on 3, Heikillä on 2. 2 kysymystä jäljellä. Mitä tahansa voi vielä tapahtua. Se on totta. Kysymys numero 6. Voi olla vähän sakeeta jo, mutta pitäkää kiinni. Neiti Näpsä on etunimeltään Sirkku. Kenen sihteerinäkin hän on tullut tunnetuksi? No. Jotain vastauksia sinne löytyy ihan selvästi. Heikki vastaa Roope Ankka. Ja Tuomas siellä- vastaa Roope. Molemmat tiesi. Mahtavaa homma. Sieltä. Mä jo vähän elättelin toiveita. Että... Tilanne on 4-3. Heikki, sulla on vielä mahdollisuus tasoittaa. Mutta jos tähän tulee nyt niin katsotaan viimeinen kysymys. Jatka tätä faktaa. Sirkku on Suomen suosituin. Jes, molemmilla on vastaus. Sokeri on aivan oikein. Nyt kävi niin, että Tuomas vei 2-4-5. 5 pistettä Tuomakselle, Onneksi Heikille olkoon. 4 Hyvä. pistettä. Hyvin taistelijat. Tiukka kilpailu. Ei silleen niinku... No, Todella sanoa, tiukka että ei harmita, mutta totta kai mua harmittaa vielä. Mutta sulla on vielä jäljellä se, kato, kilpailu viettiin. Joo, no kyllä. Ei. kyllä. Tässä on vielä palkintona 100 Grand Popon lintua. Tämä on enemmän tänne Afrikan länsirannikkoon keskittyvä. Eli jos sä laajennat sieltä Etelä-Amerikasta Afrikkaan, niin tästä matkaapas mukaan. Hei, Olisi aina halunnut. hienoa. Kiitämme suunnattomasti tästä. Otetaan uudelleen. Tuomas Seimola, lämmin kiitos osallistumisesta podcastiin. On ollut ilo tarinoida ja kuunnella näitä juttuja. Mielettömän upea, että tulit. Hei, kiitoksia. Oli tosi mukava osallistua ja eiköhän kuuntelijoille jotain iloakin tästä löydy. Ainakin meillä. Ainakin meillä, jos ei sitten. Onnet kuulijat saa itse valita Playn kanssa. Että... Hei, kiitos kaikille. Kiitos Pysykää paljon. kuulolla. Kiitoksia. Hyviä havaintoja. Hyviä haviksi. Moi. Moi.